reissumies mukaan. Keppi ja nyytti. Joten hyvät kansalaiset, suoraan sanottuna Suomi mua sapettaa. Ehkä Jaggelta on mulle rakas sisämaa. Lentolippu Taimaan on haimaa. Täällä on ruokamyrkytys riskittu haimaa. En mä kaipaa arkista noaa. Me hukutaan kyllä kuitenkin vaetaan kun goaa. Valaistumaa kun katulamput Berniin. Mun kaulakoru koristettu simpukan helmiin. Matkamies lauluja laulaa. Pakkaa laukut niin päästään pois. Matkamies lauluja laulaa. Reissa on niin kuet huomista joo. Matkamies lauluja laulaa. Päästään pois. Mä haluun täältä pois. Matkamies lauluja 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 laulaa. Unohdetaan suru ja panostetaan nauruu. Länsimais meillä vaan savupiiput sauhuu.